täällä tervettä. Joo. Se on tää Nissan tämmönen auto. Nissan. No tuoppa se täältä nyt näkee vähän. Ei tähän tuu pitää paljon uusia. Ja niinku paljon uusia. Vielä vähän sotkusta mä siivoisin sitä. Huomenna kun tulee tätä valosempaa. Näin. Tämmönen auto siis niinku mulla on nyt. Tää tuunattu on ja. Ostakaa pois kelpo. Tää on myynnissä. Mä otetaan tää kyllä myynnistä pois. Mä ajattelin pitää tän niinku yli talven ja sitten niinku laittaa tän niinku sitten kesällä myyntiin. Ai niin, ja sitten mitä ne nyt on? Autovideo on niinku kuvattu valmiiksi, mutta en oo vielä laittanut sitä YouTubeen. Mä kyllä laitan sen sinne YouTubeen jo. Että nyt tää autovideo on ja niin ja niin. Ja annahan mulle se kamera, ei kun se hei nyt kiitos siitä. No niin, joo. Eikö kinetit siinä? Joo. Tommonenhan se käydäks vielä vähän kahtomassa sitä. Missä se on? Minä on nopea. Joo. Heitetään kaverin pallo tulla tielle. No, sinne meni. Katsi mennä kun tulee auto ja sinne se juoksi. Joo. Hei, auto tulee äkkiä. Joo, no tässä tää oli. Tykätkää ja tilatkaa ja niin. Se oli TT GoPro täällä. Heippa hei ja on se autovideo sitten joskus tulossa, että moro.